päälle, kun talvipasu päättyi edelleen, kun Jukka oli laittanut jo bikinit päälle. Niin, se oli niin kesä hepeneessä. Joo, katsotaan aina kun meillä olisi vähän mitä leikkiä. Onks kallapanta kuinka ilmalla katsotaan? Se ei saisi päätänsä mennä missään. Nätisiä, kun kuulostaa. Tää tuntuisi nyt kauhean sopivalta. Katsotaan hyviä. Laita reijällä tiukemmalle vielä sitä, että toi kävi sitten haavereita, että pääsee vahingossa irti. Poiska tämmönen. Tää ei ole kivaa paljon. Ai, kun on hieno. Oi, kun on taas hiitava kiskuusko. Kiskuusko me tähän. Se voisi olla, että mä pääsisin vähän lämmittelemään tällaisen. Thank you.
tommonen hölmö härveli tuolta tulee. Täältä katsomassa mistä se tulee, eli tuonne missä tuo koivu todennäköisesti oksat menee sitä maata kohti, niin käytti sieltä ottamasta vauhtia. Tuon kelkan ohitse sitten sillä lailla, että löytötaluti ja koira pääsee haistaa vielä tuota härveliä johtaa. Thank you.
Taas. Näyttää siltä, että pienää.